Tervehdys Kiekka kanssa. Piti lähteä vähän ulkoilemaan. Tuli aika komea keli. Ollaan Kurikan Säläisjärvellä. Terveisiä kaikille kurikkalaisille. Mä testailen tässä vähän ihan niinku radalla omaa uutta pieniä muutoksia, mitä formi on tehty, niin niitä lähden testaamaan. Ja samalla tätä ostin tommosen mikrofonisysteemin. Katsotaan, jos saisi tehtyä pikkusen uutta videota tuonne YouTuben puolelle paremmin näillä. Lähdetään heittelemään. Mä otan vaan muutamia heittoja sieltä täältä videolle ja katsotaan kuinka mikrofoni toimii. Kori näkyy tuolla ehkä oikealla puolella. Ei se ihan käännä yli, mutta se löytyy sieltä. Lähdetään katselemaan miten käy. Joo, tosiaan tuli ostettua itselle tommonen Roden mikkisetti. Lähinnä testailua, ja koska uusilla leluilla on aina kiva leikkiä, niin katsotaan, jos sais tehtyä vähän tämmöistä videota ja paremmalla äänenlaadulla, ja se onkin varmaan se ainoa laatu, joka näissä tulee paranemaan, on tuo ääni. No niin, tähän päädyttiin joku, onko tässä 30 metriä tuolla. Pikkuajo. Oi kun kääntää yli. Kauheet säkä kopsusta korille. Käydään nostelen pois. Tohon se tuli. Pari kolme. Kääntää tästä. Jees. Täällä on oikein mukava keli ulkoilla. Muutamasta pakkasta. Ei tätä lunta oo kuin pari hassua senttiä. Tiit on kyllä aivan iskemättömiä, että tiedä sitten milloin viimeksi täällä on lunta tullut, mutta ei tuossa jälkiä näy. Että olisi ainakaan ihan viime aikoina käyty. 147 metriä, ei edes pitkä, mutta normaalisti tässä haluaa aina vähän niin kuin ahnehtia, mutta nyt koitetaan semmoista, isot pojat on puhunut semmoista viisasta pelistä, niin koitetaan pelata viisasta peliä. No johonkin puuhun se lopussa kopahti, mutta käydään katselemaan mistä löytyy. No tostahan se tähän päädyttiin, ja ennen myös tuohon halunnut, vaikka tuohon Pururadan toiselle puolelle, niin siitä olisi sitten ihan suora linja tuonne korille. Nyt joudutaan pikkusen pyöräyttämään tämmöstä Antsan tynkää. Nokka pystyssä ja oikeastaan kaikkea muuta kuin Antsa. Paarin pelastamiseksi taitaa mennä tämän. Siitä löytyi kiekkoja. No eipä sitä koria. Yritin katsoa tuosta kulmaa, mistä korinkin näkis, mutta voin sanoa, että parin kuusten takana. 15 metriä siitä eteenpäin. Pikku fleksi tuosta. Vähän turhan pieni aukko mulle, mutta katsotaan, jos siihen osuisi kerrankin. Osu, mutta tuleeko takaisin? Kyllä se ehkä putilla. 3,5 metriä. Katsotaan, osaako tätä puolta lajissa enää. Järjetön säkää. Paarit pois kuleksimasta. Yksi Säläisjärven parhaita väyliä. Muutama vuosi sitten mun mielestä vähän pilattiin. Aikaisemmin pelattiin tuonne semmonen 105 metriä. Nyt pelataan ehkä tuolla näkyy kori. Ja about sama mitta, ehkä vähän pidempi. Mutta vähän semmonen, että tuolta lopusta pitää vähän tuurilla päästä matalaan koloon. Ja katsotaan.
Ei liian sisältä mene. Se on keskellä mettää. Scrambleä, scrambleä. No. Vaikka ei ole millään tavalla tosi kyseessä. Ensimmäistä kertaa oikeastaan nyt koittaa saada noita uusia ajoituksia ja ajatuksia siirrettyä omaan heittoon, niin on kyllä todella hankala tässä ihan niin kuin radalla ollessa niin yrittää pitää mielessä ne asiat, mitä yrittää nyt niin kuin itselle muistuttaa, että pitäisi saada muutettua ja sen kyllä huomaa, että tuo tehoa häviää ja kulmakontrollit ja moni asia hakee vielä uomiaan, mutta ei se mitään. Mä tykkään tästä, että joutuu vähän niin kuin, että mitä ei saa sillä tavalla ilmoiteksi, joutuu vähän itse tekemään töitä sen eteen. Ja sitten toivon mukaan se jossain vaiheessa palkitsee sillä, että rupeaa näkemään niin kuin parempia tuloksia. Tai en mä tiedä tuloksia, mutta noin niin kuin plus-miinus tilastossa ainakaan. Mutta tuloksia sieltä, että jos se tuntuu se heitto hyvältä ja tietyllä tavalla, että se tuntuu omalta, niin sitten on mun mielestä ainakin mä oon onnistunut tekemään jotakin oikein sen treenin kanssa. Mutta katsotaan, jatketaan tästä taas eteenpäin. No siitä jäi semmonen, tää 50 suunnilleen, 40 siinä välissä. Tosi hankala, ei oikein mitään järkevää selkeää linjaa, mutta lähdetään pelaamaan tuosta oikealta aukosta. Jos mä pääsen tuon keskipuun oikealta puolelta pienessä antsassa ees ohi, niin sitten sen jälkeen oikeastaan kaikki rupeaa olemaan jo plussaa. Sen verran kuitenkin tiheästi noita puita tässä on. Ui, tulipa hyvä. No se on ihan, pitäisi olla nostona. Tulipa hyvä heitto. Rata on kyllä ehkä yksi parhaimmista tässä Pohjanmaa-alueen niin talviradoista. Mä tykkään ainakin. Tohon se tuli se. Jollain 2,5 metrissä. Noin. Paarit pois. No niin, sitten Säläisjärven selkein holarihakuväylä. 54 metriä tosta tommosen pikkukannen kautta Montu yli. Ei muuta kuin isoa ajoa vaan ja toivottavasti tää myös näyttää siltä eikä miltään safety-vedoilta. Matalaksi jää. Ei näyttänyt rollaava hirveästi, olisiko ehkä 6 metrissä, mutta on aikamoinen ylämäki tuossa puttikohdalla. Ei oo kyllä, olisikohan tuo 4 metriä, mutta melkoinen ylämäki kyllä. Ei kun, mitä mä nyt nössöilen? Kato, mä en osaa putata edes ylöspäin. 100, oliko 115? 120 metriä. Aivan pillisuora tuommoista reipas 10 metriä leveätä puutunnelia. Näkyy ehkä tuolla päädyssä kori. Jos ei näy, niin en mä nyt mikään kolarinkollio, että mä zoomailisin sinne tai mitään. Mä vaan teen huvikseen tätä videota. Hei, terveiset kolarinkollille. Hyvää kontenttia, että mä tykkään ainakin katsoa. Osaisiko tää heittää rennosti? No vähän maihin se lähti kyllä, mutta ihan keskellä väylää. Eikö tosta pitäisi olla helppo jatkaa? No hyvin huomaa kyllä, että ei tarvitse paljon se ajatus harhailla tuossa heittoaikana, niin heti tulee niinku tosi herkästi virheitä ja lihasmuistista semmosia asioita, mitä toivoisi vähän niinku saavan karsittua pois tuosta heitosta. Mutta ei kai tässä ole kiire valmiissa maailmassa mihinkään. Katsotaan, jos
jos kauden alkuun mennessä saisi niin vähän ainakin korjattua tiettyjä asioita tuossa heitossa ja saisi jotain niin kuin lihasmuistia vähän opetettua uudestaan. Se on aikamoinen työ, mutta parhaani teen siihen, että sen saisi korjattua. Päästiin siinä puoleen väliin. Semmonen myyrän tappaja 60 metriä. Toinen mokoma jäljellä. Ja katsotaan. Koitetaan keskittyä siihen, mitä ollaan vähän hallissa koitettu saada tehtyä tälle heitolle ja ajotukselle. No vähän liikaa nyt lähti. Kauhea riipasu, vaikka ei olisi tarvinnut. Tätä se on, kun se ajatus harhailee. Tämä kuusi taisi vähän mua pelastaa tuossa. Olisin varmaan semmoisen 5-6 metriä vielä kauempana, jos ei olisi osunut, mutta 7 metriä, ehkä 8. Herra jestas. No niin, sitten isompi kanjoniväylä. Kori ehkä näkyy tuolla. Tää on semmonen 100 heitto. Ehkä semmonen 85 yli tuossa. Ei ehkä pitäisi lähteä. Vähän tuntuisi myötäiseltä ja ehkä jokseenkin vakaat seus kädessä, mutta katsotaan. Katsotaan miten käy. Flexaa takaisin. No se on kyllä yli tuolla, mutta ei se kyllä hyvä heitto ollut. Jänkkäsin vähän tuonne oikealle liikaa. Järjetön säkä, että pääs yli kuitenkin. Ei tästä ole 7 metriä tuohon reunalle. Olipas hankala putti. Koitetaan antaa kuitenkin mahdollisuus. Menikö? Yllättävän hyvä ajo tuosta oli. Vähän lyhyeksi se. Korkeus oli ihan ok. Napataan pois. Paarit pois kuleksimasta. Seuraavalle väylälle. 66 metriä tuplamando. Ihan suoraan taas. Näitä, tai sanotaan, että tämän tyyppisiä on yrittänyt reenatakin kuplassa tuossa talven aikana pari kertaa, mitä on kerennyt käymään. Yrittänyt saada vähän järkeä tämmöiseen niin kuin peruspelaamiseen. Katsotaan, onko siitä ollut iloa. Vai meneekö, harhaileeko ajatus liikaa? Mietitäänkö liikaa tulosta jo etukäteen? Ei, ansaan lähti vähän se kyllä karkas. Ja kyllä jäi taas semmoiseen paikkaan, että ei tästä mitään perusputtia laiteta. Se on lähelle ja säkällä sisään. No tällä kertaa meni vaan lähelle. Tällä väylällä on ihan turha yrittää saada koria ja miestä samaa. Taittuu tuonne oikealle sen verran jyrkästi tuossa ja on niin ankarasti mettää välissä. Ei sinne näkisi. Ei tää ole 65 metriä. Katsotaan. Mä normaalisti kompensoin mun foren virheitä sillä, että otan vaan terävempää ja nopeampaa kiekkoa. Mä oon yrittänyt nyt hallilla saada vähän niinku semmoista rentoutta ja ennen kaikkea ajatusta siihen, niin katsotaan, jos mä osaisin fairwaylla heittää, että ei kyllä pitäisi tarvia edes fairwayta, tää on sen verran lyhyt väylä, mutta jokainen tyylillään. Ei, toi on just se virhe sitten. Hyvä, ettei mennyt läpi. Katoin jo, että meinaako mennä läpi tuolta säkällä putia, mutta hyvä, ettei mennyt. Mutta toi on just se virhe, että heti kun mä otan hitaampaa kiekkoa, niin mä heitän sitä jo niin
mä yritän sitä jo niin pehmeästi, että mä siirrän sen pehmeyden ajatuksen jopa mun otteeseen ja kaikkeen mitä mä teen, niin sit se on semmonen tommonen, tiedätkö, lirpasu. Ei ole niinku puhettakaan, että se olisi heitto. Ei se tosiaan onneksi ollut lähelläkään tulla metsän läpi. Tuossa se näkyy, kori on tuossa. Ei tästä ole kuin semmonen 12 metriä korille, mutta aika synkän näköinen kohta. Vähän venyttämällä voisi päästä Neppiforelle tai toiselta puolelta vaikea antsa. Koitetaan ennemmin vaikeita antsaa. Tämähän on tunnetusti mun vahvuus, tää tämmönen tosi syvä antsaputti. Herra jestas, se meni kohti. Ainakin hetken matkaa. Hyvä minä. Vähän mietin, että olisin heittänyt tämän viimeisenä väylänä, mutta ei nyt ehkä viitti, kun ei tuonne näe niin hyvin. Kori olisi niinku tuolla mettän takana silleen tosta noin tonne kauas ja semmoisen kumpareen päällä. Mutta sen verran sokkoon tuossa jää pari paikkaa ja tuossa on pieni pulkkamäki ja tämmöinen, niin ei oteta mitään turhia riskejä tässä ja ruveta riipumaan tuonne, että kääntäisi yli ja riskeeraisi yhtään ketään. Niin lopetetaan heittelyt tältä päivältä tähän ja mennään tuonne nuotiomakkaralle.